Kauriskallion tarina. Hiidenveden vartija. Aurinko oli jo painunut metsän taakse, ja hiidenvesi lepäsi tyynenä kuin suuri tumma peili. Kauriskallion varjo ulottui pitkälle veden ylle, ja ilta alkoi hiljalleen vaihtua yöksi. Kallion juurella, paikassa jossa nykyään seisoo vanha laavu, paloi pieni nuotio. Tulen ääressä istui vanha erämies. Hän oli kulkenut näitä metsiä kauemmin kuin kukaan muisti. Jotkut sanoivat hänen tietävän jokaisen polun, jokaisen lahden ja jokaisen kallion, joka ympäröi hiidenvettä. Erämies lisäsi nuotioon yhden halon ja jäi katselemaan liekkejä. Silloin polulta kuului askeleita. Nuori kulkija saapui laavulle kantaen raskasta reppua. Päivä oli ollut pitkä, ja hän oli etsinyt yösijaa ennen pimeän tuloa. Saanko jäädä tähän yöksi? Hän kysyy. Vanha mies nyökkäsi. Tuli kuuluu kaikille. Nuori kulkija istahti laavun penkille ja katseli ympärilleen. Onko tämä vanha paikka? Hän kysyy hetken kuluttua. Erämies hymyili. Paljon vanhempi kuin uskotkaan. Nuori mies katsoi ympärilleen. Hän näki vain laavun, nuotion ja metsän. Mutta laavuhan on rakennettu vasta meidän aikanamme. Niin on, vanhus vastasi. Mutta paikka ei ole. Nuotion liekit rätisivät. Jo ennen laavua tähän pysähdyttiin. Ennen retkeilijöitä tähän pysähtyivät kalastajat. Ennen kalastajia metsästäjät. Ja ennen heitä ihmiset, joiden nimiä kukaan ei enää muista. Tuuli humisi kuusien latvoissa. Katsoppa tuota kallioa. Nuori mies nosti katseensa Kauriskallion mustana kohoavaan seinämään. Se on ollut täällä tuhansia vuosia. Se on nähnyt jääkauden jäljet. Se on nähnyt ensimmäiset veneet hiidenvedellä. Se on nähnyt savun noustessa nuotioista aikana, jolloin koko seutu oli vielä erämaata. Hiljaisuus laskeutui hetkeksi. Sitten vanhus jatkoi. Tiedätkö, miksi ihmiset palaavat tänne yhä uudelleen? Nuori mies pudisti päätään. Koska täällä voi vielä kuulla ajan. Hän osoitti järvelle. Kuuntele. Nuori mies kuunteli. Hän kuuli veden liplatuksen rantakiviin. Kuusien huminan. Nuotion rätinän. Ja hetken ajan hänestä tuntui kuin äänten joukossa olisi ollut jotakin muutakin. Kuin kaiku kaukaisesta menneisyydestä.
Kuin veneen airo olisi osunut veteen. Kuin joku olisi lisännyt halkoja nuotioon satoja vuosia sitten. Vanha erämies nyökkäsi. Moni on kuullut Yö syveni. Tähdet syttyivät taivaalle yksi toisensa jälkeen. Nuori kulkija kietoutui makuupussiinsa laavun suojiin ja katseli vielä hetken nuotion hiillosta. Sanoitko joskus nähneesi Kauriskallion vartijan? Hän kysyy. Vanhus ei vastannut heti. Hän katsoi pitkään kohti kallion lakea. Ehkä. Millainen se oli? Vanha mies hymyili arvoituksellisesti. Ehkä se oli vain sumua. Ja ehkä ei. Samassa järveltä nousi ohut usvakerros. Kallion laella näkyy hetken tumma hahmo. Se seisoi liikkumatta aamua odottavan metsän yllä. Nuori kulkija nousi nopeasti istumaan. Mutta juuri silloin pilvi peitti kuun. Kun valo palasi, hahmo oli kadonnut. Aamulla vanha erämies oli poissa. Laavun pöydällä oli vain pieni koivusta veistetty kauris. Sen alle oli kaiverrettu sanat. Tuli sammuu, kulkijat vaihtuvat, mutta Kauriskallio jää. Ja siitä lähtien jokainen, joka vietti yön vanhalla laavulla, jätti nuotion viereen yhden ylimääräisen halon seuraavaa kulkijaa varten. Niin tehdään siellä joidenkin mukaan vielä tänäkin päivänä. Ja kun aurinko nousee Hiidenveden takaa ja kultaa Kauriskallion huipun, vanha kallio katsoo jälleen järvelle, aivan kuten se on tehnyt tuhansien vuosien ajan. Kun aurinko nousee Hiidenveden sumuiselta selältä ja ensimmäiset säteet osuvat Kauriskallion jyrkkään seinämään, tuntuu kuin kallio heräisi uuteen päivään. Mutta Kauriskallio on nähnyt paljon enemmän kuin yhden yön ja päivän. Se on seisonut paikallaan tuhansia vuosia, kauan ennen kuin ensimmäinen polku kulki sen juurella tai ensimmäinen laavu rakennettiin sen läheisyyteen. Jääkauden jälkeen, kun valtavat jäätiköt vetäytyivät Suomesta, ne muovasivat Vihdin maiseman. Hiidenvesi syntyi osaksi laajaa vesistöä, jonka rannat ja kalliot saivat nykyisen muotonsa. Kauriskallion graniitti kohosi veden äärelle vartioimaan järveä kuin luonnon rakentama torni. Muinaiset metsästäjät kulkivat näillä seuduilla jo tuhansia vuosia sitten.
Vaikka Kauriskalliolta ei tunneta virallisia muinaisjäännöksiä, korkea kallio olisi ollut ihanteellinen tähystyspaikka. Sen laelta on voinut tarkkailla järven selkää, eläinten liikkeitä ja kaukaa lähestyviä veneitä. Metsästäjä saattoi nousta kalliolle aamuhämärässä etsimään merkkejä hirvistä, peuroista tai kauriista, joista kallio on ehkä saanut nimensä. Hiidenvesi itse kantaa nimeä, joka vie syvälle suomalaisen kansanperinteen aikaan. Sana hiisi tarkoitti alun perin pyhää metsää tai merkittävää luonnonpaikkaa. Vasta myöhemmin kansantaruissa hiisistä tuli peikkoja ja metsän henkiä. Ei ole vaikea kuvitella, että Kauriskallion kaltaiset korkeat kalliot olisivat herättäneet kunnioitusta ihmisissä, jotka elivät luonnon keskellä. Vuosisatojen ajan hiidenvesi oli tärkeä kulkuväylä. Ennen teitä ihmiset liikkuivat vesitse. Kalastajat laskivat verkkojaan, metsästäjät ylittivät järven veneellä ja kauppiaat kulkivat vesireittejä pitkin. Kauriskallio näkyy kauas järvelle ja toimi luonnollisena maamerkkinä. Sen tumma seinämä kertoi veneilijälle sijainnin jo kaukaa. Kansanperinteessä tällaisiin kallioihin liittyy usein tarinoita. Kerrottiin metsän väestä, haltioista ja hiisistä. Vanhat ihmiset eivät välttämättä uskoneet kallioiden olevan pelkkää kiveä. Ne olivat osa elävää maisemaa, jossa jokaisella paikalla oli oma henki ja luonne. Myöhemmin alueesta tuli retkeilijöiden ja luonnossa liikkujien suosima kohde. Pääksniemen luontopolut johdattavat kulkijan kallioiden, metsien ja järvimaisemien läpi. Lähellä sijaitseva Mustakellarin näköalapaikka tarjoaa näkymiä Hiidenvedelle, ja Rysätarhan laavut rakennettiin 2000-luvun alussa retkeilijöiden käyttöön jatkamaan alueen pitkää leirytymisen perinnettä. Kun nykyinen retkeilijä sytyttää nuotion Kauriskallion läheisyydessä, hän tekee pohjimmiltaan samaa kuin ihmiset ovat tehneet tällä seudulla vuosisatojen ajan. Pysähtyy veden äärelle, katsoo järvelle ja kuuntelee metsän ääniä. Ja ehkä juuri siksi Kauriskallio tuntuu erityiseltä. Se ei ole pelkkä kallio. Se on Hiidenveden vartija. Se on nähnyt jääkauden jäljet, metsästäjien nuotiot, kalastajien veneet, kansantarujen hiidet ja nykyajan retkeilijät. Ja joka aamu, auringon noustessa järven takaa, se seisoo edelleen paikallaan yhtä vanhana, yhtä hiljaisena ja yhtä salaperäisenä kuin tuhansia vuosia sitten.
Kauan sitten, aikana jolloin Hiidenveden rannoilla ei ollut teitä eikä sähkövaloja, kerrottiin Kauriskalliolla tapahtuvan jotakin kummallista. Vanhat kalastajat puhuivat aamunsumusta, joka joskus nousi järveltä niin tiheänä. Silloin ei ollut hyvä lähteä vesille yksin. Sanottiin, että sumussa saattoi kuulla ääniä, jotka eivät kuuluneet ihmisille. Eräs vanha tarina kertoo nuoresta erämiehestä, joka vietti yön kallion juurella. Hän oli ollut metsästämässä koko päivän eikä ehtinyt kotiin ennen pimeää. Niinpä hän sytytti nuotion ja asettui lepäämään. Yön keskellä hän heräsi. Nuotio oli lähes sammunut, mutta kallion seinämä hohti himmeästi kuunvalossa. Mies kuuli ylhäältä äänen. Ei huutoa eikä laulua, vaan kuin askelia kivellä. Hitaasti. Yksi askel. Toinen askel. Kolmas. Hän nousi ja katsoi ylös. Kallion laella seisoi suuri sarvipäinen hahmo. Mies ei koskaan osannut myöhemmin sanoa, oliko se hirvi, peura vai jotain aivan muuta. Hahmo katseli järvelle päin liikkumatta. Sitten sumu nousi vedestä ja peitti koko kallion. Kun näkyvyys palasi, hahmo oli poissa. Seuraavana aamuna mies löysi kallion laelta vain yhden jäljen, ei ihmisen eikä eläimen. Kiveen oli painunut outo kuvio, jota sade ei huuhtonut pois. Vuosien mittaan tarina levisi kylästä toiseen. Toiset sanoivat nähneensä saman hahmon. Toiset pitivät kertomusta pelkkänä nuotiotarinana. Mutta kaikki tiesivät yhden asian, Kauriskalliolla ei koskaan saanut pilkata metsää. Jos joku kaatoi puun turhaan tai rikkoi luonnon rauhaa, sää muuttui usein äkillisesti. Tyynijärvi saattoi muuttua hetkessä aallokoksi. Sumu nousi vedestä ilman varoitusta. Vanhojen ihmisten mukaan kyse ei ollut kostosta. Kallio vain muistutti vierailijoita siitä, kuka oli ollut paikalla ensin. Vuodet vaihtuivat vuosisadoiksi. Metsästäjät katosivat. Kalastajat vähenivät. Tilalle tulivat retkeilijät, valokuvaajat ja kiipeilijät. Silti joskus aikaisin aamulla, juuri ennen auringonnousua, Kauriskallion laella voi nähdä jotakin erikoista. Sumun keskellä liikkuvan tumman hahmon. Se seisoo hetken aivan reunalla. Katsoo Hiidenvedelle. Ja katoaa ensimmäisten auringonsäteiden mukana. Useimmat sanovat sitä varjoksi. Jotkut sanovat sitä hirveksi. Mutta vanhojen tarinoiden tuntijat käyttävät toista nimeä. He kutsuvat sitä Kauriskallion vartija. Ja heidän mukaansa se kulkee kalliolla yhä, odottaen seuraavaa aamunkoittoa.
Niin kauan kuin hiidenveden aallot lyövät rantaan, niin kauan kuin kuuset kasvavat kallion rinteellä, ei kauriskallio ole koskaan täysin yksin.